tulimme Haapakoskelle, joka on siis Pieksämäki-Suonenjoki-tien varrelta. Lähdetään 6 kilsaa poiketaan siltä tieltä. Ja aika hieno. Tämä on Haapajoki ja siinä on melontareitti näköjään. Jaa, näköjään. Saa opastettuja ruukkikierroksia. Jari Väänänen ja puhelinnumero. Olemme myös Facebookissa. Eipä päästä pitemmälle. Tehdasalueen asettumilta pääsy kielletty. Yksityisalue. Tässähän kävikin nyt niin sitten, että täällä on alkamassa opastettu kierros ja isäntä tuli tuohon ja Kuopiosta on tuo porukka ja me päästiin kymppi per henkinin mukaan. Eli lähdetään 1,5 tunnin kierroksi. Mä oon Kiimingistä kotosi, että täällä pitäisi vientää ja kiääntää sitä vuotta, että vientää. 12 vuotta toiminut yrittäjänä tässä paikalla ja 10 vuotta suunnilleen asunut tässä paikan päällä. Aika idyllisen näköistä. Naapurin rouva toi viimeksi madekeikkua Haapajärvestä ja sitä ennen tuli kuhaa. Oika. Ja sitten olisi haukia niin paljon kuin haluaa, ettei jaksa perkata. Vuosi oli tosiaan 1841 ja Pieksämäellä oli ruotupataljona päällikkönä kapteeni Johan Fredrik Molander, joka hoisi myös kruunun voudin, eli noin sanotun nimismiehen virkaa täällä. Kehota kävelemään niitä kerrottia pitkin, että tuosta polun keskeltä kapeaa polkua. Elikkä tämä on se kankirautavasara, mille saatiin lupaa siinä perustamisasiakirjassa. Kankirautavasara. Kyllä. Tällä taottiin rautaa. Tämä oli laakeroisi näistä kahdesta kohtaa. Ja sarjakuvapiirtäjä Jope Pitkäsen syntymätalo kuulemma. Tässä tulee sitten joen ylitys. Joki lähtee Pieksäjärvestä. Vesimatka kanootilla kestää sieltä noin 5,5 tuntia. Ja loppupeleissä nämä vedet laskee sitten niin Kymijoen kautta niin Kotkassa mereen. Masuuni, millä se järvimalmi sulatettiin raudaksi. Ruukit on kiehtovia paikkoja, näin me toteamme tässä. Elikkä tuohon se hevosmies toi sen oman järvimalmikuormansa ja siinä se punnitutettiin se kuorma. Lähdettiin Suomeen rakentamaan vesijohtoviemäriverkostoa. Ja täällä Haapakoskella, kun oltiin valettu alusta alkaen ja täällä osattiin valaa ja täällä hallittiin erinomaisesti tämä putken valu, niin lähdettiin keskittymään tähän vesijohtoviemäriputkien valamiseen. Ja asemapäällikkö valatti omaa tuollaisen kypärän ja kiinni. Seuraava etappi olisi tuo valimo. Sinne voi laittaa tämmöiset kenkäsuojat jalakaan. Noin, pölysuojatut kengät ja sitten mentiin. Tämä on Uusepään verstaassa tehty malli. Samaten se, samaten nämä. Oli mallinkantaja ja mallinkantaja apulainen, jotka toimitti sitä. Kohti konepajaa, näin ymmärsin. Konepajan läpi. No on, rempainta. Kaikki koneet on toimittu. Tämä on rakennettu 1843. Kakkoskerros on rakennettu 1872, kun talon tyttö meni naimisiin ja tarvittiin juhlatilaa. Niitä tehtiin sitten tuolla. Vilkaisemme Pian kammariin. Raamattu. Tuo Suomen Kuvalehti, mikähän tuossa saattaisi olla. Sattumoisin päästiin nyt opastetulle kierrokselle, että eihän tätä muuten olisi nähnyt. Porukka tuli Kuopiosta ja heille oli tilattu opastus, niin me päästiin liittymään tähän. Täydellinen ajoitus. Täydellinen ajoitus. Elämä on ajoituksia aika useasti. Työn sankari patsas. Tämän siskolla on vähän tämmöistä taiteellista näkökantaa. Ja tähänkin liittyy semmoinen mukava tarina. Uusepäin verstaaseen mennään. Parhaimmillaan 6-8 miestä teki näitä pelkkiä malleja täällä.
marssimme sisään. Konttuuriin. Tässä voi näitä osioita kurkata niin, että tuolla on patruunahuone, tuolla on semmoinen museohuone, tuolla on avokonttoritilaa, on muun muassa erikoinen kassakaappi. Patruunahuone. I see. Niin kyllä täällä heti näkee, jos laiskottelee. Mutta ei varsinainen avokonttori sitten, vai mitenkä? Siinä lukee Pyhää Pietarin kunniaksi. Tarkoittaa Pietarin kaupunkia. Helmitaulu. Ja jotain muitakin laskentakoneita, mistä ei kyllä niin kuin oikein. Tässä on lupakirja. Haapakosken masuunin perustamisesta. Kiiltää kyllä aika pahasti. Päivätty 11. toukokuuta 1842. Ei viinapulloja, vaan täytekynä mustetta. No niin, opastettu kierros takana. Me tiedämme tästä paikasta nyt himpun enemmän. Ja tutustuttiin siis yhteen Suomen lukuisista ruukeista. Näistähän on Suomen hyvinvointia rakennettu. Kyllä se teollisuus on ollut tärkeä.